and that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Oikein mahtavaa päivää taas kaikille. Nyt onkin ollut vähän paussia tässä. Vähän niinku voisi sanoa unohtunut tekee videoita. Mä oon mun In The Back-video jo kuvannut ja sitä toivottavasti saan sen editoitu tässä joku kerta, niin päästä sit nauttimaan siitä, kun katsotte, että millaista kiekkoa mun väkistä löytyy tällä hetkellä. Ja tämän videon tarkoituksen olisi, kun otat tällaisella huuhka- ja kiekkosetillä, nämä on tosiaan Discmania 3 kiekkoa, niin näillä olisi tosiaan tarkoitus kuota sellainen kierrosvideo, missä mä heitän pelkästään näillä yhden kierroksen. Ja tää on vähän tylsä, mä käyn aina tossa Pyhällä frisbeegolf-radalla, mutta kun se on mun lähirata, se on vaan 1,5 kilometrin päästä mun kotoilta, niin sinne on niin nopea mennä aina. Ja sitten ei yleensä ole, tai olisi varmaan aikaa, mutta ei vitti minne kauemmas aina lähteä. Että kyllä nyt joskus tulee jotain haasteita joltain muiltakin radoilta, mutta tää nyt on tällainen vähän varma ratkaisu ja muutenkin vähän helpompia väyliä, niin ehkä se on vaan hyvä, kun heittää tällaisilla kiekoilla. Mut ei mun tässä mitään ihmeempää, mä käyn nyt safkaamassa ja sitten lähdetään heittää kierros. Kello on vähän vajaa 7 illalla, joten tällainen iltakierros käy heittää tuossa Pyhällä frisbeegolf-radalla. Ja joo, ei mun tässä mitään muuta. Käy vaan katsois miten menee. Peace. Nyt ollaan tässä autossa, vähän aurinko paistaa silmiin, mutta ei se haittaa. Ollaan tässä Pyhällä Fribaradan tässä parkkipaikalla. Ja tää setti voitais avata nyt. Mä oon tän kerran jo avannut ja kattonut, mitä kiekkoja täällä on, mutta avataan nyt ihan teidän sille, että te näette. Eli ekan täällä on, nää on kaikki Active Softia. Eka täällä on tällainen Sensei. Sit löytyy tällainen sininen Maestro. Ja sit on vielä toinen valkoinen, niin täällä on Magician. Ja mulla on tässä muistilappu, että muistan, että Sensei on 149 grammanen. Maestro 151 grammanen ja Magician 156 grammanen. Että voi olla vähän alivakaita kiekkoja, kun ihan älyttömän kevyitä. Siis näissä ei lue, mutta mä kotona itse punnitsin nää yksi päivä ja on muuten todella tota kevyitä. Että aika aloittelii kiekkoja sinänsä, mutta lähdetään kokeilemaan, että miten näillä menee toi yksi kierros tossa Pyhällös ja lähdetään kierrokselle. Se osuu tosiaan tolppaa ja aika hyvä eka heitto tällä setillä, mutta helppo peronosta. Tähän aika hyvin, aika millis joku 3 metriä ja yllättävän hyvin lentää tää Maestro. Aika hyvä kiekko mulle. Pistetään pönttää. Ikisä. Sitten nelosväylä 96 metriä par 3. Mä lähden heittää Magicia, niin tämmönen varmaan kiva hyssä tonne. Tää on nimittäin varmaan kalivakaa, kun kaiken lisäksi aika kevyt. Niin tota, myötä tuuli kuitenkin. Lähdetään heittää driverin. Ei ollut niin alivakaa, mitä olisin kuvitellut. Meneepäs tää nyt hyvin. Siis Magiciani about 2,5 metriä, siis kuitenkin 96 metriä mittaisella väylällä, niin ei toi ollut niin alivakaa, kuin voisin kuvitella, vai johtuuko se myötätuulle. Kuitenkin 0,2 ja ihan pränikkäli. Ei oo päässyt kulumaan. Meidän tulla ulos, mutta ollaan nyt 4 väläjälkeen jo -4, -3. Tosi hyvin lähtenyt tää kiessi, mutta ei siinä. Mennään nyt 5 väylällä. We'll be right back.
Kympin nappas, hyvä paariseen. Joo, äsken meni varmaan joku yli 10 pitkäks, että melkein sun otetaan sen siellä heittää, kun maestro meni noin paljon pitkäks, mut mä ajattelin tän sen siellä, mä vitin hirveästi kuluttaa tätä, että mä vaan haluu puttailla. Ja seuraavaksi olisi saada 7 kuluu se putti väälle 40 metriä alamäkeä ja vähän tällaista puita joutuu väistelemään, niin tästä voi pistää ihan pientä tällä steppiputtiin, mikä on tällainen mun aika perinteinen, niin lähdetään pestailemaan. Ei oo tehty vika oksa. Ois ollut aika lähellä koria. Että kyllä on huomaa itekin, kun tää on seinäsäällä. Toi vaan softia paljon kevyempi, mut hyvin onnistuu kyllä. Tos väällä 852 metriä alamäkeä. Nää aika neppiväyli kaikki pari lukuun ottamatta. Ja tässä olisi tarkoituksen vuorella heittää maestrolla handstilli. Tämmönen kiva hyssä. Tässä on pian vastatuulia. Niin ei halua kipauttaa liikaa miten kävi siinä kakkosväällä. Mut kokeillaan, heitetään tää. Mä kipaatin sen liikaa. Toi ei kyllä forelkästä yhtään vetä. Tää on siellä pelloa, siitä on yli 20 metriä varmaan. No varma korina. Sitten ois vika väylä, 971 metriä. Vähän alamäkeä. Ei edes metriä oikeastaan, koska se vähän niinku nousee takaisin ylös tonne korille mentääs. Mä lähden heittää maestroon hyssiä, koska oli ihan skidi vastainen havaittavissa, kun mittasin niin sanotusti tuulet tästä lehdillä. Voidaan vielä tästä varmistaa, että ettei se vaan kerran muuttuu tossa. Vastas näyttäis olevan. Ja lähdetään heittää maestroon hyssiä tonne ja koitetaan saada -5 tulla. Se on suora. Ja liitävä. Sitten taas toivottavasti kierroksen vika putti. Varmaan joku arviolt 16-17 metriä tässä. Ja tälle se haluaisikin lupottaa tässä vaiheessa vielä. Taas veroputti ja pääsi -5, mutta on pitkä matka. Jos nyt bogifriitä ei oteta, niin se on jo ihan hyvin voittoa siinä vaiheessa. Ei siihen paljon ole putottava, joku ehkä 3-4 metriä. Semmonen video tällä kertaa. -4 omasta mielestä ollut Pyhälän Fribaradalla oikeastaan aika hyvä tulos, varsinkin tollasella kiekkosetillä. Ja mulla ei ole itellä ollut käyttöä, mutta yllättävän hyvin noi oikeasti lennessä, varsinkin maestro ja no oikeastaan kaikki lensi aika hyvin. Forella ei hirveästi tullut heitettyä, maestroa vähän koittelin, mutta ei onnistu. Mutta mulla ei ole itellä käyttöä noilla todellakaan, niin mä laitan tän halun arpoa teille. Eli laitetaan pieni giveaway pystyyn, miten te voitte osallistua tohon. Kommentoitte videon alle, että tilattu ja tietenkin tilaatte tämän YouTube-kanavan, niin sitten pystytte osallistumaan tähän arvontaan. Ja sitten varmaankin seuraavalla videolla tai joskus jollain videolla, en tiedä vielä milloin, selviää voittajia. Eli siihen asti sitten on aikaa täällä, että kannattaa laittaa mahdollisimman nopeasti, niin sitten pääsette arvontaan mukaan. Mutta ei muuta tässä mitään ihmeempää, muistakaa tykätä videosta, tietenkin tilata kanavaa, että arvonnassa mukana ja kommentoida jotain hauskaa tonne myös sen vaikka tilatun lisäksi, niin sitten mä tuun sieltä vastailemaan. Mutta ei muuta tässä mitään ihmeempää, me nähdään taas joskus seuraavan videon parissa. In the Back-video on varmasti tulossa lähiaikoina, joten venatkaa sitä ja ei muuta tässä mitään ihmeempää. Se on ensi video, moro!